tulee vuorostaan kiirepallo, kimpoaa pikkuisen tuurillakin Josimoville, sen jälkeen Ilvekselle keskialueella hetkeksi. KPV tuohon kuitenkin pääsee. Yksi KPV:n sellaisista kompastuskivistä oikeastaan tällä kaudella on ollut maalivahti pelaaminen. Teppo Marttinen sen enempää kuin Joonas Myllymäkikään eivät ole olleet mitään itse varmuuksia tuolla KPV maalilla, mutta nyt siirtyy KPV sitten ottelussa 1-0 johtoon. Simo Roiha käy nikkaamassa oikeastaan KPV:n ensimmäisestä paikasta, vieraat 1-0 johtoon. Se maali tulee kyllä sitten kuin salama kirkkaalta taivaalta ja Simo Roiha vie kokkolalaiset kamppailussa 1-0 vierasjohtoon. Se on Timo Rauhalan keskitys, johon Roiha pääsee puskemaan kyllä jotenkin. Ei mitään pois Rauhalan keskitykseltä, se on erittäin tarkka. Simo Roihan pusku on hieno, mutta ei kyllä, jos Ilves on 4 maalia päästänyt Veikkausliigassa tällä kaudella. Uudet sääntötulkinnat eivät siis Veikkausliigassa kesken kauden voimaan astu, ja näin ollen Ilves saa laittaa tuonne muurin sekaan pelaajia härväämään. Siellä on nyt Ilari Mettälä ja Baba Mensaha muurissa seurana. Sitten kun ensi kaudeksi Veikkausliigaankin on sääntömuutokset voimaan astuvat, niin yli 2 pelaajan muuriin ei saa metriä lähemmäksi paperia antavan joukkueen pelaajat mennä. Nyt on kuitenkin saa Alan Myllymäki vauhtiin ja siitä lähtee vauhtiin. Kyllähän Alan Myllymäki sen verkkoon upottaa. Katsokaa tätä kundia. Katsokaa näitä papareita. Lauri Alan Myllymäen paperit ovat kauneinta antia Veikkausliigassa tällä hetkellä. Vasen yläkulma pölähtää ja Alan Myllymäki tasoittaa tämän pelin 1-1. Katsomassa voidaan hymyillä tyytyväisenä, kun Alan Myllymäki pistää pallon verkkoon. On kyllä mielettömän kaunis vapaapotku. Näitä on varmasti pihapeleissä treenattu pikkupojasta saakka ja sen näkee kyllä. Teppo Marttinen ei näe palloa ajoissa. Marttinen tekee tuollaisen pikku alibihypyn tuohon pallon perään, mutta mitään saumaa ei kokkolalaisvahdilla ole tätä laukausta torjua. 20. peliminuutti ja Lauri Alamyllymäki tasoittaa 1 kauden kaunein. Tämän rajaheiton jälkeen KPV:lle palkinnoksi ottelun ensimmäinen kulmapotku. Kulmat 1-1, ensimmäisellä jaksolla Ilvekselle 1 kulmapotku. Niko Kalliokoski aika jähmettyneen näköisenä tilannetta seuraa. Hyvin tulee pallo sinne boksiin ja KPV johtaa matsia 2-1. Ei ole paitsiosta kyse. Koskimaa jatkaa keskustaa ja kuka sieltä pallon verkkoon sutii? Onko se Joni Mäkelä? Kyllä se on näin nähdäkseni, että Joni Mäkelä sieltä vitosen boksista pallon maaliin sutii. 47. peliminuuttia, kyllä kääntyy ottelu taas tapahtumiinsa nähden erikoiseen suuntaan, vaikka toisen jakson alussa toki. KPV on tuolla Ilveksen boksissa häärännyt ja Joni Mäkelä se on, joka pallon maaliin puttaa. Koskimaa voittaa Ilari Mettälä. 5 Ville Koskimaa, 90 Patrick Byskaatta ja 21 Timo Rauhala, kun Ilves tulee sitten boksuun. Ja saman tien näyttää Petri Viljanen pilkkua. Ei tässä mitään kokoonpanoja läpikäydä, kun ne kentällä tapahtuu jatkuvalla syötellä. Ei epäile Petri Viljanen sekunnin sadasosaakaan, kun näyttää tuota tilannetta rangaistuspotkuksi. Kohta saadaan se aivan varmasti hidastettuna, eli juuri nyt Jusif nousee boksiin ja Koskimaa on vastassa. Eikä tuossa epäselvyyttä ole. Koskimaa myöhästyy, ei pääse pallolle, astuu Jusifin kannoille ja siitä Jusifilta tasapaino nurin. Ja Ilvekselle ja Lauri Alamyllymäellä saman tien paikka pistää sitten homma tasoihin. Viljanen antaa ohjeet Teppo Marttiselle, miten sääntöjen puitteissa tämän homman saa suorittaa.
Ja lupa annettu, Ala Myllymäki liikkeelle. Ja varma sijoitus maalin. Ala Myllymäki odottaa Teppo Marttisen ratkaisun ja pistää itse pallon ohi Marttisen verkkoon. Ja tilanne on 2-2 nopeassa tahdissa. 49. peliminuutti. Henrik Helmkekin ainakin liian aikaisin boksin sisällä käy, joten Jair Jusif nousee, pelaa oikeaan laitaan, siellä on Järvinen. Järvinen saman tien keskustaan ja Mettälä pistää pallon verkkoon. Kaunis viimeistely ja Ilves johtaa tätä ottelua ensimmäisen kerran. 53. peliminuutti. Kaunis hyökkäys Ilvekseltä ja Ilari Mettälä viimeistelee. Ilveksen 3-2 johto osuman. Nyt on kyllä sen verran railakasta meininkiä sitten myös tabellan pääkatsomossa, että tässä tuntuu, että selostamo romahtaa täältä kohtaa alas, mutta hätäkö väliä, sen verran viihdyttävä kamppailu on tabellassa menossa, että kyllä tässä sietää riemuita myös yleisön joukossa. Ilari Mettälän viimeistely on kaunis, eleetön, ja Ilves se sillä 3-2 johtoon. Ala Myllymäki asettelee palloa paikalle ja eiköhän tässä tämä suora vapaapotku kimara saa jatkoa. Tänään on suoria vapareita ammuttu käytännössä aina kun vapari on saatu vastustajan kenttäpuoliskolta. Siitä lähtee Ala Myllymäki vauhtiin, suoraa vaparia myös hakee, se pomppii verkkoon! Teppo Marttisen piikkiin tämä maali menee, mutta ei oteta mitään pois Ala Myllymäen laukaukselta. Se ottaa sellaisen kierteen, että se pomppaa juuri ennen Teppo Marttista. Ja Marttinen joutuu nyt pettyneenä nojailemaan tolppaan. Ilves se johtaa 4-2. Ja saako tällä osumalla sitten taitettua tuon KPV:n hyvän otteen, mikä viime hetkinä on Tammelan nurmella nähty. Se on jo hattu temppu Lauri Alamyllymäelle ja se tulee tällä osumalla. Taitava kierre, se pomppaa juuri ennen Teppo Marttista tuosta ja Marttisen, no tämä kuva.